Virsi 30. Maa on niin kaunis. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas. Ihana on sielujen toivia tie. Maailman kautta kuljemme laulain taivasta kohti matkaa vie. Kiitävi aika, vierähtävät vuodet, mies palvet vaipuvat unholaan. Kirkas naina, sielujen laulun taivainen sointu säilyy vaan. Enkelit ensin paimenille lauloi, sielusta sieluun kaiku soi. Kunnia Herran, maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Virsi 15. Tiellä ken vaeltaa. Tiellä ken vaeltaa, ken aasilla ratsastaa. Maahan on laskettu vaatteita, lehtiä oksia. Muurari rappi nyt on matkalle lähtenyt. Noussut on satulaan ratsunsa, kuitenkin kuningas. Kruunua valtikka, et lainkaan sä nähdä saa. Mahtavat ovat muualla suurissa saaleissa. Ihmisen pojan tie nyt kaupunkin suuren vie. Suosia satojen ihmisten vaihtuu jo syytökseen. Nöyryys ja hiljaisuus on valtasi salaisuus. Voimalla väkivallalla et tahdo hallita. Uskomme vahvistaa, luo tiellemme valoa. Johdata elämään rikkaaseen, rauhan ja hyvyyteen. Jeesus sä Herramme, suo seurata tahdomme. Kans
kanssamme kulje eteenpäin, yhdessä yksittäin. Hosianna, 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 hosianna. Saavu jo kuningas luoksemme täyttämään toivomme. Virsi 1. Hosianna. Hosianna, Daavidin poika, kiitetty olkoon hän. Kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran nimeen. Hosianna, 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 hosianna. Kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran nimen. Hosianna, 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 hosianna. Kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran niin.